Semmoisen neuvon mä voisin antaa lääkäreille vastaanottotilanteessa esimerkiksi, että jos tulee joku, jolla on vaikka joku kipuongelma, että kysyttäisiin sitten, että miten sen kanssa jaksaa. Tavallaan niin kuin, että siellä voi olla sit taustalla alkava mielenterveysongelma, mutta myöskin niin, että jos joku tulee kertoa niistä mielenterveysongelmista, niin muistettaisiin huomioida, että siellä saattaa olla sitten jotain fyysistä ongelmaa myös taustalla, mikä voi vaikeuttaa siitä masennuksestakin toipumista. Ja että voi ihan vaikka kysellä, että miten on nukkunut. Että itsellä ainakin tiedän, että kaikki psyykkiset sairaudet on ruvennut heti vaikuttaa mun unirytmiin, tai mä herään aamulla 4 tai mä nukun koko päivän, tai että ne on ollut hirveän vaihtelevia, mutta ehdottomasti vaikuttaa siihen, että siitä varmasti löytyisi hyvä aasinsilta kysellä sitä, että arvelisitko, että voiko sulla olla vaikka masennusta. Mun mielestä kannattaisi ihan suoraan myös kysyä, että onko itsemurha-ajatuksia tai onko sulla itsemurhasuunnitelmia. Että en usko, että sitä kysymällä ei saada kyllä niin kuin mua ainakaan lähemmäs tekeen sitä itsemurhaa, että se on semmoinen myytti kyllä ihan täysin. Että siinä on enemmänkin sellainen, että jos mulla olisi näitä ajatuksia ja mä haluaisin siitä puhua, niin mä en välttämättä uskalla sanoa sitä sanaa itse. Toivoisin sen takia, että tämä hoitava taho sanoisi tämän itsemurhasanan ensiksi. Niin sitten kokisin, että mulla olisi myös lupa sitten puhua siitä. Tai se olisi helpompaa heti. Ja myös luulen, että jos saisin siitä sitten puhua, niin se ei olisi vaan silleen salaa mun päässä jotenkin pelottavana. Niin se voisi myös niin kuin auttaa sen asian käsittelyssä aika paljon. Ja voisin kuvitella, että pelkästään sellainen jo voisi helpottaa sitä tilannetta aika paljon. Tai koen, että monessa tilanteessa, jos olisin tällaiseen törmännyt aikaisemmin, niin mä luulen, että se olisi voinut olla helpompaa. Ja musta tuntuu, että ne kysymykset kannattaisi pitää silleen melkoisen avoimina, eikä mitenkään niin kuin vihjailevina, että siihen on vapaus vastata sitten, miten haluaa. Ja tavallaan, että jos niitä ongelmia lähdetään siinä heti niin kuin ottaa ja tarttuu siihen niin kuin aidosti, että siinä tulee semmoinen yhteys, niin mä luulen, että se helpottaa sitä jatkohoitoa myös aika paljon. Omasta näkökulmastani vallankin, kun tuntuu, että mua ei oikein otettu vakavasti, niin toivoisin, että niin kuin huomioitaisiin mun toiveet sen hoidon suunnittelussa. Ja että otettaisiin sillä lailla myös yhteyttä mahdollisesti potilaan luvalla tietenkin läheisiin. Ja tarjottaisiin sellaista mahdollisuutta, että sinne saisi ottaa vaikka mukaan jonkun omaisen. Jos ei vaikka itse kykenekään puhua siitä, niin jos puoliso vaikka voi puhua. Tai että jos äiti ei vaikka ymmärrä tilannetta, niin jos se sitten siinä yhdessä ratkeisi paremmin, kun voisi tuoda hänetkin myös vaikka vastaanotolle, että luulisin, että siitä olisi monille muillekin aika paljon apua. Että ei tarvitse nimenomaan olla niin kuin yksin sen asiansa kanssa, vaan että siihen löytyisi sitten heti semmoista tukea ja kannattelua monipuolisesti. Ja sitten voisin myös muistuttaa sellaisesta, että jokainen ihminen on ihan oma yksilönsä ja se on aina semmoinen subjektiivinen kokemus, että sitähän on hirveän vaikea ehkä jonkun kuvailla ulospäin, että miltä siellä pään sisällä nyt niin kuin tuntuu. Että se ei ole kaikille niin helppoa, ehkä kaikki ei osaa kuvailla sitä samalla lailla. Ja sitten miten se ulkoinen olemus voi näyttää tosi niin kuin hoidetulta, vaikka tilanne ei ole sellainen. Tai että mä oon ollut välillä myös tosi hankala potilas, kun mä en ole saanut hoitoa ja sitten mä oon valittanut näistä. Niin sitten se on tuonut mulle taas semmoisen leiman, että sitten ei oikein jotenkin halutakaan hoitaa. Vaikka mä oon ollut sillä hetkellä niin kuin kauheimmassa kohdassa elämässäni. Mulla on ollut psykoottisia masennusjaksoja ja se on ollut tosi vaikeeta. Että ei välttämättä nyt oikeasti voida olettaakaan, että mä olisin pystynyt käyttäytymään kauhean hyvin. Että se potilaan kohtaaminen on varmasti kyllä aina aika vaikeeta. Jotenkin miten pystyisi heittämään niitä omia ennakkoluulojansa aina pois siitä ja näkee sen ihmisen. Että aina sille käyttäytymiselle on niin kuin jonkunlainen syy siinä taustalla. Että ei kukaan hankalaksi potilaaksi ihan niin kuin huvikseen ryhdy, että kyllä se kertoo siitä, että siellä on jotain tosi vaikeaa olemista taustalla. Ja toivoisin, että nämä kaikki potilaat sais hyvää apua myöskin. Kokisin tärkeänä, että hoitava taho kysyisi tosiaan sitä ylipäätään, että onko ollut näitä itsemurhasuunnitelmia. Ja mä en tiedä, että tarviiko siinä välttämättä olla aina ihan mieletöntä aasinsiltaakaan siihen asiaan. Ja vaikka se tulisi kömpelöstikin, en tiedä, onko silläkään merkitystä. Mun mielestä olisi tärkeintä, että kuitenkin kysytään. Ja olisi myös tärkeää, että se merkittäisi ylös.
että mulla on ollut toistuvasti ja hyvinkin tarkkojakin suunnitelmia, ja mä jotenkin tiedän itsestäni, ja masennus usein toistuu ja uusiutuu, että mä saatan olla itse myös uudelleen vielä sellaisessa tilanteessa, että mä jälleen mietin tätä. Niin koen, että olisi hyvä, että se lukee selvästi mun papereissa, että hoitava taho osaisi niin kuin tavallaan tarkkailla tilannetta ja myös kysyä sitä sitten tarpeen mukaan tässä matkan varrella uudelleen, ettei tule yllätyksinä sitten, ja että saisi apua mahdollisimman helposti ja tavallaan ajoissa myöskin. Ja tärkeintä olisi, että ihan rohkeasti kysyy, että onko potilaalla itsemurhasuunnitelmia. Ja myös rohkeasti kuuntelee sen vastauksen. Se jo, että pelkästään on siinä läsnä ja kuuntelee, on jo todella paljon auttamista.